Mä ajattelin kertoa vähän, miksi mä yleensäkään lähdin koko tähän projektiin mukaan. Miksi mä haluan kävellä Suomen läpi. Ensinnäkin tämmöinen Suomen läpi kulkeminen jollakin muulla tavalla kuin autolla on ollut mun haaveena jo vuosia. Mutta sitten tässä on ollut erinäisiä terveyshaasteita. Minulla on ollut siis erinäisiä terveyshaasteita ja mä ajattelin, että voi olla, että mä saan haudata koko unelman. Tämä vuosi on tuonut hyvin paljon toivoa omaan terveystilanteeseen. Ja mä oon huomannut, että ne haasteet mitä on ollut, niin ne on pikkuhiljaa, mä oon selättänyt ne. Ja kroppa alkaa taas toimimaan ja pystyy liikkumaan sitten pitkiäkin matkoja pikkuhiljaa. Tai itse asiassa siedättää itseänsä sille, että liikkuu pitkiä matkoja. Perheterapia on ollut semmoinen asia, minkä eteen mä oon tehnyt vuosia töitä, että sen saatavuus olisi parempaa, että ihmiset tietäis, mitä perheterapia on ja miten sitä voi saada. Ja perheet sais semmoisen avun, mitä perheet tarvii. Ja näin yksilön ja sitten yhteisön kärsimystä voitaisiin sitten lieventää, helpottaa. Ja sukupolvista jatkumo sitten erilaisiin asioihin voitaisiin myös sitten katkaista perheterapia avulla. Ja mä puhun nimenomaan nyt psykoterapiasta, eli perhepsykoterapiasta. Nyt sitten, kun mä oon selättänyt näitä fyysisiä haasteita, niin mä rupesin miettimään, että jos mä haluan toteuttaa Suomen läpi kulkemisen muuta kuin autolla, niin se pitää ruveta toteuttaa nytten, koska mä oon täyttänyt 53 vuotta nyt syksyllä ja elämän realiteetit on kuitenkin ne, että kun ei nuoru, niin kroppaan voi tulla kremppoja sitten koko ajan lisää. On hyvin paljon mahdollista. Siksi on parempi pitää itsestään huolta. Koirat pysähtyi juomaan. Katsotaan, saanko mä niitä kuvaan. Tuolla on Hertta. Hertta on 12-vuotias. Sitten mä käyn toisinpäin. Tuolla on meidän Lara, perhadilainen, ja Lara on jo 7,5-vuotias. Lara ja Hertta on niitä, joiden kanssa mä kävelen osaksi. En sitä kävelyä, koska nämä on jo sen verran iäkkäitä ja en mä raskin niitä niin pitkää päivämatkoja kävelyttää enää. Mutta me täällä treenataan ja kesä sitten kaupungissa sitten mä kävelen yksin tai sitten mun tyttären koiran kanssa. Mä teen teille viikoittain koosteen siitä, miten liikunta on edistynyt. Ja tää on ensimmäinen viikko. Ensimmäisenä viikkona liikkumista on liian vähän ja ensi viikollakin mun täytyy oppia kalenteroimaan tätä liikkumisaikaa paljon enemmän. Mun täytyisi pystyä liikkumaan 3-4 tuntia päivässä, mikä tämänhetkiseen elämäntahtiin on paljon. Ja siksi tämä on myös hyvä syy kohtuullista kaikkia muita vastuita ja tekemisiä. Kaikkea on kertynyt paljon. Aivan kuin huomaamatta, vaikka on kuinka paljon pyrkinyt jo delegoimaan pois, mutta silti vastuita on vielä yllin kyllin. Näytän teille tämän StepSupin avulla sitä, miten
mun liikkuminen on kehittynyt tai lisääntynyt näiden kuukausien aikana ja minkälaista se on ollut ennen. Mä oon ottanut tämän Steps-appin käyttöön mun puhelimessa vasta elokuun lopussa ja mä oon silloin ollut lomalla sen kuukauden ja niin kuin näkyy, että täällä on sitten askelia kertynyt sen mukaan sitten. Mä huomasin, että kun mä oon lomalla, niin mulla tulee liikuttua ja sitten syyskuussa mä oon ollut tiivisti töissä. Lisäksi syyskuussa sitten mulla oli leikkaus, joka rajasi sitten rajasi liikkumista sitten, tai liikkumisen mahdollisuutta nyt toipumisaikana. Mutta näkyy myös sitten se, että mitä se realiteetti on liikkumisen suhteen ollut istumatyöläisenä. Lokakuussa mä oon ollut taas lomalla tuon 7. päivästä tuonne 13. päivään, 14. päivän aamulla mä sitten palasin töihin ja siellä näkyy sitten liikkuminen. Liikkuminen on lisääntynyt, ihan tietoisesti on lisännyt sitä jo tuossa, mutta sitten nähdään tuo lokakuun viimeinen viikko, että siellä mä palaan takaisin normaalirytmiin ja nyt sitten täällä on marraskuu menossa ja ensimmäinen viikko, kun mä tallennan näitä videoita nyt sitten, että miten minä liikun ja miten minä pääsen tavoitteeseen, että mä pystyn kävelemään Suomen läpi pohjoisesta etelään. Marraskuun aikana mun pitäisi pystyä liikkumaan 62,5 kilometriä viikossa. Ja siihen tavoitteeseen en tällä viikolla vielä pääse. Pelkään pahoin, että en pääse ensi viikollakaan. 8,3 kilometriä päivässä pitäisi pystyä. Katsotaanpa, näenkö mä jostakin nyt ne mun tavoitteet tuolta. Mä saan näkyviin. Mä oon laittanut tänne tavoitteisiin 12 500 askelta päivässä. 8,5 kilometriä noin päivässä olisi hyvä pystyä kävelemään. Aktiivisuus on 2 tuntia 50 minuuttia. Että mä ehdin tuon kävelemään tuon matkan. Ehkä vähän vähemmänkin riittää, kun vauhti lisääntyy. Ja nämä matkat koko ajan nyt sitten. Mutta katsotaan. Tämä on haaste nyt kyllä näillä mun vastuilla ja töillä, että miten mä tässä onnistun. Että kohta isompi haaste on kyllä se, että miten mä saan sitten tarvittavat kilometrit, treenitunnit kasaan tällä mun tiiviillä elämäntahdilla. Mutta se tässä onkin hyvä, että tämä auttaa karsimaan töitä ja vastuita kohtuullisen määrän. Ainoat päivät, milloin tällä viikolla on tullut tavoite kilometreissä tai oikeastaan askelissa täyteen on tänään. Eilen 7,5 kilometriä ei ole tullut kilometrit täyteen eikä muinakaan päivinä. Eli varmaan joinakin päivinä täytyy kävellä enemmän, että saa sitten nuo tavoitteet täyteen. Ehkä tälle iltaa voisi vielä jonkun kävelylenkin heittää. Mutta täytyy ensin käydä pötköttelemässä neurosondin patjalla ja palauttelemassa jalkoja, niin sitten ne suopuu taas kävelylenkkeihin.